Tää on mitä luultavammin mun kanavan typerin video, vaikka mä en oo tätä vielä alkanut edes kuvaamaan, että sanotaan nyt tähän alkuun vaan jo valmiiksi. No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, missä mä ajattelin katsoa 24 tuntia putkeen 247 Big Brotheria. Varmasti kaikki teistä tietää tämän BB-ohjelman. Se oli pitkään tauolla ja tänä vuonna se tuli uudestaan takaisin. Ja moni mun kaveri, joka ei ole aikaisemmin katsonut mitään reality-tv-ohjelmia, on ollut BB-kohdalla silleen, että Roni, tää on tosi hyvä, sunkin pitää katsoa tätä. Mihin mä oon vastannut, että ei mulla aikaa katsoa tällaista ohjelmaa, sori. Mutta nytten, kello on vähän päälle 4, Tuomas lähti just kotiin työpäivä päätteeksi, ja mä älysin, että mulla on nyt vapaa ilta, eikä mulla ole mitään tekemistä. Joten katsotaan BB:tä, 247 mä saan olla noitten mukana seuraamassa heidän päiväänsä, eikä tarvi olla enää yksin. Okei, laitetaan haaste käyntiin. Kyllä mä otan tämän ja mä rupeen tällä, mä voin polkea tällä niinku vaikka enemmänkin. Ai että, banskuu, jogurttia, mustikoita ja laatu TV-viihdettä. Siis nukkuuks toi tyyppi? Come on, kello on 5, miksi toi nukkuu? En mä nyt tällä nyt, että tää näin tylsää on. Hei! Herätys! Okei, nyt mä oon kattonut tätä minuutin ja mitään muuta ei oo tapahtunut kuin se, että toi makaa tossa ja nukkuu. Onkohan tää jotenkin jäätynyt tää kuva tai? Kai se hengittää kuitenkin, joo. Hemmillä polvi orastavasti. Noni! Soseena. Nyt tapahtuu jotain. Mulla on ne vanhat vammat, jotka alkaa vähän äitymään. Herra jestas, mikä kampaus tuolla yhdellä tyypillä on. Todennäköisin on se, että kombo, kun jengi on valittanut, että on nilkat ja muut kaikki kipeänä. Hitaammin kuin normi fillari. Toi on varmaan ollut pitkään tuolla talossa. Mä tuolla tekee noin kiekat. Onpas tuolla sottasta. Päivä on vasta puolivälissä. Eikö siellä käy mikään siivooja välissä? Tuolla on jo muuten housuja jalassa tuolla tyypillä. Huomasin vasta nyt, kun toi kampaus ehkä enemmän pistää silmään. Tässä kai on varmaan joku viikkotehtävä käynnissä, että niitä pitää pyöräillä tuolla pyörällä. Pyörä käynnistyy polkaisemalla ensimmäinen polki ja seuraa näyttöön teipattuja ohjeita saadakseen kilometrin näytöllä. Heppa. Nyt lähtee pyöräily käyntiin. Ja tää kaveri vaan nukkuu. Herätys! Siis mulla ei ole mitään ajoa, minkä takia se nukkuu tossa. Minkähän takia noin nyt pyöräilee tuolla? Onko niiden tarkoitus mennä joku tietty matka yhdessä tuolla kuntopyörällä vai pitääkö niitä kerää jotain sähköä? Kurkataan, että mitä siinä toisessa kamerassa oikein näkyy. Oi, niillä on joku temppurata siellä. Sen takia, koska mä oon niin p***mainen muijani. Niin, älkää kiroilko! Hirveen duunin bliippaa kaikki nämä kirosanat. Tässä kiroillaan koko ajan. Täällä pihalla nämä kaksi tyyppiä vetää tämmöistä rataa ympäri. Mulla on niin paljon kysymyksiä, että mitä ihmettä tässä oikein tapahtuu. Ehkä olisi pitänyt katsoa joku kooste, että mitä on tapahtunut aikaisemmin tai jotain. Musta tuntuu, että mä alan vähitellen ymmärtää, että mitä tässä oikein tapahtuu. Kai tässä on ideana, että noiden pitää pyöräillä tuolla pyörällä mahdollisimman pitkään ilman, että se pysähtyy. Mikä meinaa sitä, että niitä pitää pyöräillä myös yöllä tuolla pyörällä, joka kuulostaa ihan kivalta, koska mä aion kuitenkin yöllä valvoa ja katsoa tätä näin, niin on kiva, että ne tekee jotain muuta kuin nukkuu. Nyt ne vaihtaa tuota pyöräilijää. 1, 2, 3, 4, helppo. Saat tulla hyvä. Hyvä. Joo. Oli ilmeisesti 30 sekkaa aikaa vaihtaa. Kyllä tässä kun tunnin on kattonut, niin alkaa vähitellen tajua, että mistä on kyse, mutta en mä kyllä ihan vielä tajua, että mikä tässä on viihdyttävää. Mä voin tulla Kevin sun jälkeen, toi palauttaakin hyvänen aika. Okei, toi on Kevin, toi tyyppi, jolle ei ole housui. Tai no ei sillä toisellakaan ollut housui. Onkohan näillä joku housukielto käynnissä vai miksi näillä ei ole housui? Seuraavaan puoleen tuntiin ei oikeastaan tapahtunut mitään. Kevin polki pyörää ja muut pohtivat, että onnistuvatko he viikkotehtävässä. Tää on helppo homma. Joo. Ellei tää oo sit jotenkin huijaus, että tää nyt sotkee meidän juttua. Ei tää mitään sotkee. 2200 kilsaa. Sori. Mä kävin vessassa, mutta mä katsoin siellä kännykästä 247, että pysyin perässä, että mitä oikein tapahtuu. Tällä hetkellä tuolla pyöräilee toi lihaksikas kaveri. Ei kun nyt mä kekkasin, mähän voin katsoa kännykästä tätä toista kameraa samaan aikaan. Oho, siellä alkaa olla jo pimeä siellä ulkona. Mä katsoin ulos ja olin silleen, että hei, täälläkin on pimeä. Niin Roni, tää on live-ohjelma, niin tää on niinku samassa ajassa kuin sä.
Tuolla ulkona on muuten sama juttu, että niiden pitää koko ajan siellä niinku tehdä jotain, että ne ei saa lopettaa. Ja siellä pitää olla kai vielä kaksi samaa aikaa käynnissä koko ajan. Kyllähän tässä varmaan hulluksi tulisi aika nopeasti, jos tuolla talossa olisi. Tässä nyt ei oikein tapahtunut mitään muuta kuin tuota pyöräilyä, niin mä päätin, että mä voisin itsekin tässä vähän reenaa. Hei. Mitä? Siis hauskaa on, mutta kyllä tää on... Mä oon nyt vähän päälle 3 tuntia kattonut BBT ja tuli semmoinen fiilis, että on pakko päästä vähän ulos saamaan raitista ilmaa. Ja varmaan jotkut teistä tosiaan silleen, että Roni, eikö toi ole huijausta? Niin ei nimittäin, mä katson kännykästä tätä BBtä. Ui vitsi, tällä hetkellä täällä pyöräilee joku uusi tyyppi tossa pyörällä. Tota tyyppiä mä en oo vielä nähnykkää. Tuntia on nyt takana, kun mä oon kattonut tätä ohjelmaa putkeen ja tiivistettynä mitä on tapahtunut, ne on tehnyt näitä viikkotehtäviä ja puhunut pissasta, kakasta, sukupuolielimistä ja sanonut noin 10 kirosanaa minuutissa. Näin arvioita. Kylläpä haisee täällä tuollainen toeleet kaasu. Viemäri! Mä olin ihan varma, että tulee se yksi tuhma sana, mutta tulikin toeleet kaasu vai mitä se oikein sanoo? Hyvä Millaa. Milla taisi nyt tehdä tarpeeksi tätä kiertämistä. Älä nyt kaadu tässä vaiheessa. Huii! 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 Okei, tähän mennessä on ollut kaikista hauskinut. Ai sä et päässyt yli. Sattuu vielä. Mä oon ihan jumis. Tosi jumissa. Tosi. Joo. Tosi jumissa, ei piip jumissa. On tässä muutaman kerran saanut semmoisen pienen vivahteen siitä Orwellin 1984 kirjasta, mihin tämä koko sarja perustuu, että minkälaista olisi elää tämmöisessä isoveli valvoo dystopiassa, missä kasvoton hallinto sanoo sulle, mitä sun pitää tehdä ja valvoo sua 24/7 ilman, että sulla on mitään ihmisarvoa. Aina välillä tulee semmoinen pieni flashback siitä, kun luki sen kirja. Alkoholittomia oluita ja vissua. Okei katsojat, nyt alko tapahtuu. Tuli just ilmoitus, että sauna on lämmin ja varastohuone aukes. Vihdoin jotain muuta kuin sitä, että ne vaan polkee pyörää ja vetää ympyrää. Mä oon ihan varma, että mä ripuloin tuolla housuun, mutta ei tullut. No niin, taas ne puhuu vaan ripuloinnista. Ilmaa, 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 pieru, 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 mene vessaan, ei mitään. Ei edes väkisin tunkemalla, ei mä mitään. Kuunnelkaa nyt tätä niinku oikeesti. Mä voin teille kertoa, että multa kyllä tulee. Mut mulla on jo niin tyhjä vatsa, niin ei siellä oo mitään. Siis, minkä takia nää puhuu näin paljon vessa-asioista? Onks näillä joku haaste käynnissä, että niiden pitää ulostaa tietty määrä johonkin kippoon vai? Puhuuks nää niinku yleisestikin tälleen niitten ruoansulatuksesta? Tän vuoden BB-kausihan on erilainen sen suhteen, että näille ei anneta alkoholia yhtä paljon kuin niillä aikaisemmilla kausilla. Koska silloin aikanaan kun BB tuli, se oli vaan käytännössä sitä, että niille annettiin alkoholia lisää ja sitten ne vaan biletti ja riehu siellä ja teki kaikkea tyhmää. Mä ainakin tykkään tästä, että niitä ei juoteta jatkuvasti, vaan niiden pitää niinku oikeasti olla ihmisiä. Hei kappas, nähän on nyt saunassa. Mäkin olin just saunassa. Samaistuttavaa. Okei, joku tekee kuolemaa. Tää on ollut kyllä aika normaalia. Tää vaatis enemmän semmosia ihan sekopäitä, jotka tekis koko ajan jotain tosi outoa. Jonkun pitäis nyt juosta tuolla vaikka ympäriinsä alasti tai jotain, niin sais vähän niinku actionia tähän touhuun. Mitäs siellä toisella kanavalla oikein tapahtuu? Ulkona suoritettiin viikkotehtävää ja keskusteltiin tutuista puheenaiheista. Kyllähän mäkin piereskelen täällä jatkuvaa pieroa. Mä haisen kyllä nyt enemmän kuselta. Mä en tiedä, onks mä vahingossa pissannut housuun vai mitä juttu. Mut. Nyt mä oon kattonut semmoset 7 tuntia tätä 247 ja ne alkaa vähitellen olla valmiita tän pyöräilytehtävän kanssa, että kohta nähdään kun ne tuulettaa. Viimeinen 100.
5 metriä meni yli. Mut se on siinä. Yes. Se on siinä. Hyvää työtä. Ne pyöräili just 6 tuntia 37 minuuttia ja nyt sitten tapahtuu jotain ehkä. Ne varmaan saa jonkun palkinnon, sämpylää ja piimää tai jotain sellaista. Tuulettakaa nyt vähän ees. Sinne tuli aamuksi tekemistä, rakkaat lapset. Ei tarvitse tehdä yhtään mitään, kun mä oon polkinut. Kyllä me tehdään. Kyllä me aamulla vielä puserataan varmuuden varalle. Mun lemppari tässä vaiheessa, mitä mä oon kattonut, on toi tyyppi, joka istuu tuolla penkillä, sohvalla, ja sitten toi Krisu, toi sinipaitainen. Toi Krisu on silleen hassu, kun se vähän pelleilee tuolla ja toi... Hyvä Kevin. Kevin sen nimi on. Nyt mä kuulin sen nimen. Se on symppis. Se on tosi symppis. Sata. Märäkkä. Hei, lähetä saunomaan. Kello on 00:08 ja nää taitaa nyt mennä vähitellen... Tää tuntuu jotenkin tosi väärää, että katsoo, kun ihmiset on menossa nukkumaan. Mitä nää näyttää siinä vaiheessa, kun ne menee nukkumaan? Varmaan vaan niitä, että tossa toi kuorsaa ja ei muuta. Minkälaista se olisi, jos osallistuisi Big Brotheriin, kun tuolla kuitenkin ollaan ihan normaalisti, mutta sitten samaan aikaan siinä on se äänestys, että sun pitää tehdä asioita ja olla kiinnostava siinä ohjelmassa. Mitähän siellä niinku tekisi? Olisiko vaan niinku oma itsensä vai olisiko joku show-persona? En tiedä. Kai toi on kuitenkin niin rankka kokemus, että jos vaan koko ajan esittää jotain, mitä ei oo, niin ei sit tulis mitään. Jee! Uusi huone! Siis, mä... Keittiö! Siis kuhan tuolla screenillä tapahtuu jotain muuta kuin pyöräilyä, niin mä oon innoissani. Ihan siisti keittiö. Ei, älkää menkö, älkää menkö! Noniin. Mä olisin halunnut ihailla teidän keittiötä. Mut oikeesti kello on tällä hetkellä 1 yöllä. Ja mä en saa vielä mennä nukkumaan. Ilmeisesti Big Brother sanoo sit niille, että nyt saatte mennä nukkumaan. Ei, anna Ville puhua. Ei väsytä, ei saa. Tää on kiinnostavaa, Roni. Mikä se on? Onks jollain jotain rasvaa siinä näköpiirissä? Tässä. Vois sä rasvaan mun nenän? Ai vartalovoitella. Ihan sama siis. Oho. Come on! Aika paljon rasvaa laittaa sitä nenää varten. Kaukee. Toiseen meni silmään ja kaikkeen. Tos varmaan kehittyy ihan hullu ryhmähenki, kun kellään ei ole mitään kännykkää, mitä ne näprää. Niitä pitää olla tuolla keskenään tekemässä noita tehtäviä. Aika siistiä sinänsä. Mulla on ollut eilisestä alkaen salatehtävä. Ja mun salatehtävänä on ollut saada teidät tänään tekemään parempi tulos kuin eilen. Ja palkintona tästä on kirjeet rakkailta. Moro itkee kaikille kirjeet. Ai vitsi. Aika hyvä salatehtävä. Voi ei. Ne sai omaisilta kirjeen. Aika hurjaa, että se tapahtuu tähän aikaan päivästä. Just ennen kuin ne menee nukkuun, ne saa tommosen shokin. Tässä tämä nyt tulee, mitä olet kaikki nämä viikot ottanut kirjekotiin joukolta. Sinua on kytätty kirjaimellisesti 24/7. Ainakaan vielä ei ole tarvinnut hävetä eikä kieltää sukulaisuutta. Hei rakas. Meillä on täällä kotona kaikki hyvin. Ikä vaan on tietenkin suuri, mutta taivaan iska on pitänyt meistä hyvää huolta. Tää on tää uskovaisi. Mun sydän. Rakastan sua. Pari sanaa lapsilta. Se sykkii. Moi isi. Se sykkii. Näytät komealta telkkarissa. Oot paljastanut itsestäs. Sulku kirjaimellisesti kyllä paljastanut myös. Ihan uudella tavalla suhtautuman Krisuun. Rakastan siuta. Rakastan siuta. Kummiteriltä tuli toive, että pidä poika housut jalassa loppuun saakka. Ihan hyvä vinkki. Kirjeiden lukemisen jälkeen jäin odottelemaan, että asukkaat menisivät nukkumaan. Kello on kohta 2 yöllä ja nää ei oo vieläkään mennyt nukkumaan. Siis ne on koko päivän pyöräily ja kävelystä rinkulaa ympäri ja sitten vielä valvoo yö myöhään. Okei, mä en pysty tähän enää. Mun on pakko alkaa nukkua. Mä laitan herätyksen parin tunnin päähän ja katsotaan sitten, että onks ne hereillä. Kello on 4:09 aamuyöllä. Mä heräsin ja pohdin, että mitähän siellä oikein tapahtuu siellä 247, että mä en vaan missaan mitään. Ja näemmä ne on vihdoin ja viimein mennyt nukkumaan. Toi kamera on jätetty kuvaamaan jotain tyyppiä. Ja
kuva ei vaihu, toi tyyppi vaan nukkuu ja munkin pitäis nukkuu. Miks mä oon hereillä? Ketäköhän se toinen kamera kuvaa? Ei vitsi, täällä toisessa kamerassa tapahtuu. Joku on näemmä tätä ohjaamassa niinku oikeesti tähän aikaan yöllä. Okei, jos se tuntuu väärältä, että mä katon kun ihmiset menee nukkumaan, niin tää kyllä tuntuu vielä enemmän väärältä. Ei oo mitään hajoa, että mihin aikaan nää oikein herää, joten mä heräilen tossa joskus 7 maissa ja katsotaan, että nukkuuks te. Hei, kato tossa joku nalle. Mitähän huomisesta oikein tulee? Tuomaskin tulee tänne ja mä oon vaan täällä kattomassa jotain BB:tä. Tämä on Big Brother. Hyvää huomenta. Kylpyhuoneessa on nyt kuumaa vettä. Tämä on Big Brother. Jukka. Rikotte sääntöjä. No niin, huomenta kaikki. Mitäs nukuitte? Mä en nukkunut hirveän hyvin. Niskat aivan jumissa. Oh! Mä näin unta, että mä olin BB-talossa kilpailijana ja viikkotehtävä oli, että pitää syödä niin paljon maksalaatikkoa kuin vaan jaksaa. Mä söin sitä maksalaatikkoa joku 30 kiloa ja sit mä älysin, että ei vitsi. En mä viitti mennä vessaan, kun sielläkin on varmaan joku kamera. No onkohan mä kattonut vähän liikaa tätä BB:tä, kun se tulee uniin saakka. Tämä on Big Brother. Kaikkien on vaihdettava paristot mikroonissa. Anteeksi. Moi. Moi. Mitä sä oikein teet? Kato Big Brotheria. 247 haaste. Oot sä ollut koko yö eteen? Joo. Täällä on... Kyllä mä vähän nukuin. Voit sä niinku liikkua siitä jo? Kyllä mä oon käynyt vessas. Ei hätää. Tätä on volttipäivä sitten. Tänä on volttipäivä. Kello on vielä 12 ja on lounastauon aika. Tuolla noin vaan sporttailee edelleen. Ja mä istun tässä samalla sohvalla toista päivää putkeen. Ne on ne elämän valinnat. Vaikuttaa siltä, että niiden viikkotehtävä alkaa vähitellen olla lopussa. Mitä ne on pohtinut on ollut se, että kun ne on kiroillut niin paljon, niin tuleekohan siitä paljon miinusta sitten siihen tulokseen. Se selviää varmaan kohta. Siis onko venyttelystä oikeasti jotain hyötyä? Ei. Niin kuin ihan oikeasti onko? Koska... Kalja ja sauna, niin siitä on hyötyä. Siinä sopitte jotain uutta. Tämä on Big Brother. Teillä on minuutti aikaa. Nyt taitaa tää viikkotehtävä loppua. Ai. Yeah. 3, 2, kaikki on aivan innoissaan. 1, 0. Jee! Hyvä. Hyvä. On päättynyt. No niin, tulihan sieltä edes pienet aplodit. Aikaisemmin asukkaille oltiin kerrottu lisätehtävä. Kilpailette seuraavaksi toisianne vastaan ja se teistä, joka kiertää eniten kierroksia tunnin aikana, palkitaan. Kolme asukasta ovelasti ylitti maaliviivan yhdessä, joten he kaikki kolme voittivat palkinnon. Päivän mittaan asukkaat myös valmisti ruokaa ja siivosivat yleisiä peseytymistiloja. Ja jotkut myös pohtivat, että mitä ostettaisiin kauppareissulla. Jos mä lähden kauppaan, niin mä käyn hakemaan jätskiä ja sitten mä menen siihen irtokarkkihyllylle ja 10 minuuttia siitä valitsen kaikki parhaan. Kympillä jätskiä lopulla kalkki. Nyt mulla on sit pissahätä. Jaha, jollain oli pissahätä. Hyvät katsojat, nyt on tullut täyteen 24 tuntia BB247 katsomista. Päällimmäisenä tässä on fiilis, että minkä ihmeen takia mä tein tän. Tää oli ihan niinku maailman typerin idea. Ihan kun mä olisin sanonut videon alussa jotain sen tyylistä. Joo. Mä oon tosi väsynyt, mulla on pieni päänsärky ja joku vähän semmonen niinku ahdistunut fiilis, kun jatkuvasti tuolla telkkarissa tulee jotain puhetta. Varmaan moni teistä pohtii, että alanko mä nyt katsomaan BB:tä aktiivisesti, kun mä oon nyt hypännyt mukaan tähän messiin, niin en. Todellakin tää voi olla viihdyttävä ohjelma, kun katsoo niitä koosteita, mutta tää 247 siis, miksi tää on edes olemassa? Kiva tässä on kuitenkin ollut se, että nämä tyypit, joita tässä ohjelmassa on, niistä ei tule semmoinen fiilis, että ne haluaisi väkisin vaikka päästä julkisuuteen, vaan kaikki noin tuntuu olevan ihan omia itsejään, joka on tosi kiva juttu. Tämän 24 tunnin perusteella, jos toi tyyppi ei voita BB:tä, niin mä ajan samanlaisen hiustyyliin kuin sillä on.
Okei, katsojat, eiköhän tää video ollut tässä näin. Kommentoikaa alas teidän mielipide Big Brotherista. Mä otan nyt päiväunet. Mä oon niin loppu. Moi moi!